Elentrynestä voi dropata myyntiä aika kaukana. Mitä? Tässä Hannes lakailee tän. Siis Lallis varppas musta 20 metriä ohi. Niin ja sä yhtäkkiä varppasit tohon, tai siis et varpas vaan pysäni. Okay. Mitä te... Mitä vittu saa meihin? Mä lensin mereen. Mä luulin, että nauratte jollekin laki. Nyt sä ootte jo kuollut. Vittu mun auto lähti lentää taivaalle ja räjähti. Siihen tuli vielä Lalliskin. Ei saatana.